Hauska, kun nuo valot aina pyörähtää tuonne, niin kuin ihan kuin olisi jossain konsertissa. Puikkarista on varmaan aika monella kuopiolaisella kaikenlaisia muistoja. Ei lähetä nyt niihin. Niin, ne voisi olla ihan mielenkiintoisia. Vessat on samalla paikalla kuin aina ennenkin, sen mä muistin. Mutta mennään nyt me asiaan. Nyt on paljon kuultu systeemisestä työskentelystä, etenkin avohuollossa. LAPE-aikana on tapahtunut tämän monitoimijaisen perhetyön ja perhekuntoutuksen pohjalta pilotointeja. Nyt esimerkki tulee Pohjois-Savosta. Ja tehdään sillä tavalla tämä alku, että mä vähän kerron, että mistä tämä ajatus lähti. Ja sitten meillä on onneksi Siilijärven kunnasta sitten Kirsi ja Anna-Maria kertomassa, että no miltä se sitten työntekijän ja asiakkaiden näkökulmasta näytti. Eli tosissaan, niin kuin tässä on jo tullut aika hyvin tänä päivänä esille, että tämä yhteiskehittämisrakenne on ollut tässä kaikenlaisessa LAPE-työskentelyssä, myös näissä pilotoinneissa pohjalla, että kun sitten maakunnissa, voisin kuvitella, että muutkin maakunnat voi tähän yhtyä, että on saatu, niin kuin se hanke on alkanut. Sitten me on saatu käsimme se mallinnusraportti, se työkirja, johon on sitten lähdetty perehtymään ja tutustuu ja mahdollisesti pidetty yhteiskehittämispäivä ja laajennettu sitä ymmärrystä ja lähdetty keskustelemaan siitä, että no millä tavalla tätä nyt sitten voisi lähteä meillä kokeilemaan. Ja minä ja sitten toi Malisen Päivi, joka just tänään on nyt paikalla, olisi ollut tässä meidän kanssa tästä myös kertomassa, niin sitten lähdettiin Pohjois-Savon kuntiin ottaa viestiä, että hei, meidän on pakko, niin kuin, että ei riitä, että meillä on tällaisia tapaamisia, yhteiskehittämistapaamisia, päiviä tämän perhetyön ja perhekuntoutuksen äärellä, että me tarvitaan ihan jotain konkreettista kokeilua. Että tämmöinen niin kuin aina tällainen luennointi ja asioista kertominen, niin mä voisin kuvitella, että teille esimerkiksi tästä päivästä jää ehkä korkeintaan 5 asiaa mieleen. Semmoisia me ihmiset ollaan, että me ei pystytä hirveästi niin kuin sisäistämään asioita kerralla, että meidän pitää lähteä työhön ja sinne kentälle testaa. Ja muuten meillä oli tosissaan 5 yhteiskehittämispäivää tässä niin kuin joulukuusta tämän vuoden tuonne syyskuulle. Ja me haluttiin mukaan niihin tilaisuuksiin sitten kokemusasiantuntijoita, opiskelijoita, tutkijoita, tietenkin kaikki työntekijät myös mukaan. Tässä nyt vähän lyhyesti siitä, että minkälainen yhteiskehittämisprosessi siitä sitten lopulta rakentui. Se alkoi siitä vuosi sitten syyskuussa olleesta yhteinen perheseminaarista ja sitten oli joulukuussa, maaliskuussa, huhtikuussa ja syyskuussa sitten nuo tapaamiset. Ja nämä teemat pohjautuivat just siihen työkirjaan ja siihen työraporttiin, mitä käytettiin tässä hyväksi. Meillä oli ilo saada Savonia ammattikorkeakoulusta ylemmän ammattikorkeakoulututkinnon suorittanut Satu Korhonen oli koko tämän prosessin ajan meillä sosionomin opintojen ajan niin kuin mukana. Ja hän mallinsi tätä monitoimijaista perhetyötä, keräsi niin kuin sieltä, että mistä kaikesta se koostuu ja lähti just sitä peilaan, niin kuin miten meillä syyskuussa sitten lähdettiin ihan niihin perhetyön niin kuin palveluihin liittämään tätä. Ja kun mä olen kuullut tämänkin päivän esityksiä, niin tämä on niin paljon tätä tietyllä tavalla tällaista samanlaista niin kuin kokonaisuutta. Ja nämä kaikki linkittyy hirveän tiiviisti toisiinsa. Siis semmoinen, että tässä on tämä toimijuus, osallisuus ja luottamuksellinen suhde nostettu vaikka perhetyönkin näkökulmasta, niin totta kai se on sosiaalityössäkin ihan samalla tavalla tärkeää. Ja tosissaan, siis kokeillaan, lähdetään testailemaan. Ja ilolla oltiin, että meillä 5 kuntaa, tai Ylä-Savon soten kuntayhtymästä, yhdestä kunnasta ja 4 muusta kunnasta sitten työpareja lähti mukaan. Me perustettiin yhteinen ohjausryhmä, joka siinä säännöllisesti siinä oli. Voisin kuvitella, että varmaan muissakin maakunnissa vähän samantyyppisiä kokeiluja lähdetty tekemään. Ja tämä rakentui niin kuin 3 palikasta tämä. Eli me haluttiin tietyllä tavalla systeemisyyteenkin liittyen vähän tällaista vastuutiimiajatusta sinne viedä, että meillä ei ollut mahdollisuutta nyt lähteä systeemistä koulutusta esimerkiksi tekemään avohuoltoa, vaan nyt perhetyön ja lastensuojelun keinoin niin kuin semmoisia samanlaisia periaatteita lähdettiin viemään eteenpäin. Sitten tietysti tämä yksi yhteinen suunnitelma on ollut tosi vahvana tässä semmoisena konkreettisena välineenä seurannalle ja arvioinnille, koska se nyt on se semmoinen
Se on se semmoinen paperi, mikä nyt sille perheelle jää ja työntekijälläkin se on siellä dokumentissa, että voidaanko me jo sillä jotenkin ohjata siihen yhteiseen työskentelyyn ja tekemiseen. Ja sitten vielä oli tämä lapsen hyvinvoinnin viitekehys, mihin THL:ssäkin noissa mallinnusraporteissa on nojattu. Se on se Toby Fattoren ja kumppaneiden ihan tutkimukseen perustuva, se mistä kaikesta lapsen hyvinvointi koostuu. Ja meidän vähän tämmöinen pohjoissavolainen mallinnus siitä tehtiin ja siellä on kortteja siihenkin saatavilla. Ja haluttiin sitä, että no miten työntekijät lähtee oikeasti tällaista yhteistä viitekehystä ihan oikeasti niin kuin käyttää ja kokeilee. Ja he kohta kertoo, että no miten se sitten näkyy niin kuin siellä teidän työssä. Ja pääsettepä te nyt ääneen. Tulkaa vaikka vähän tänne päin, jos haluatte. Joo, eli hei vaan kaikille. Ja minä olen tosiaan Anna-Maria Väisinen ja sosiaalityöntekijä Siilijärven kunnasta. Ja tässä meidän kokeilussahan oli mukana siis 2 sosiaalityöntekijää ja 2 perhetyöntekijää. Ja tälle meidän kokeilulle tuli tuki sitten meidän lastensuojelupäälliköltä. Ja osa meistä työntekijöistä oli mukana myös tässä yhteiskehittämispäivien prosessissa, mutta me emme siinä sitten olleet mukana. No niin, eli me lähdettiin, minä olen Mäkisen Kirsi ja perhetyöntekijä Siilijärveltä. Ja me vähän tuo Anna-Marin kanssa lähdettiin sitten niin kuin soitelleen sotaan, mutta kannatti lähteä. Ja nämä, mitä kokemuksia asiakkaan näkökulmasta on, niin me keskusteltiin ne sitten perhetyön kotikäynnillä. Ja sitten kun toinen vanhempi ei ollut niin paljon mukana niissä lasten asioissa, niin hänet saatiin mukaan, niin hän koki sen, että hänelle tuli paljon enemmän siitä koko perheen tilanteesta tietoa. Ja se tuli suoraan hänelle, ei minkään välikäden kautta. Sitten tämä eri viranomaisten toiminta selkiytyi vanhemmille ja tätä kautta semmoinen sen kynnys, sen avun ja tuen pyytämiseen madaltui. Ja asiakas tietää sitten paremmin, että kenen puoleen hänen tulee kääntyä, molemmat vanhemmat. No, sitten tämä oli jo aikaisemminkin tullut perheen toiveesta, että on jotenkin hirmu rankkaa selittää sitä tietoa perheen tilannetta monelle viranomaiselle. Ja sitten se, että ei muista aina, että kenelle on mitäkin sanonut, niin hyö koki se helpottavana, että se tuli yhdellä kertaa selvitettyä. Ja sitten nämä perheen tuen tarpeet ja työskentelyn tavoitteetkin selkiytyi vanhemmille, että se kokonaistilanne tuli paremmin esiin. Ja myös ne perheen vahvuudet konkretisoitui, mikä nyt puuttuu tuolta. Mutta se on semmoinen, että vanhemmat piti niitä heidän vahvuuksiaan kumminkin pitävät itsestäänselvyyksinä. Että se ei ole aina itsestäänselvyys, että ne laput menevät vaikka päiväkotiin ja kouluun takaisin. Että ne kun nostaa sieltä, niin hyö koki. Tai sekin tuli ymmärretyksi, että se on myös heidän vahvuus vanhempana. Joo, eli tosiaan meillä nyt on tässä taustalla yksi yhteinen yhteistyökokoontuminen, eli perheen ja verkoston kanssa ollaan pidetty tämmöinen yhteistyöpalaveri. Ja meidän tarkoituksena on jatkaa tätä nyt sillä tavalla, että arvioidaan vielä tämän vuoden puolella sitä suunnitelmaa, mikä me ollaan tässä nyt laadittu. Eli meillä on vasta vähäinen kokemus, eli nyt tämän pohjalta sitten näitä kokemuksia sitten kerrotaan. Mutta se, mikä meille niin kuin tuli työntekijöinä niin kuin esille, että ne lasten ja vanhempien vahvuudet ja voimavaraat tuli hyvin esille siinä meidän yhteisessä neuvottelussa. Eli se, kun verkosto kertoi niitä omia näkemyksiä siitä, että missä nyt ollaan menossa ja mitä tässä on tapahtunut hyvääkin muutosta, niin myös sitten perhe itse sai tämän tiedon ja ehkä se myös sitten vahvisti sitä perhettä myös sitten siinä, että mikä heillä on hyvää ja toimivaa ja missä on menty eteenpäin ja mitkä ne heidän vahvuudet sitten ovat. Ja tietysti myös tämä asia, että ne huolet ja tavoitteet ja ne asiakkuuden edellytykset niin selkiintyivät myös siinä palaverissa, mikä tietysti on tärkeää sen kannalta, että voidaan sitten miettiä, että mitkä ne jatkotavoitteet on ja miten sitä työskentelyä lähdetään sitten jatkamaan. Ja sitten myös tietoisuus lisääntyi siitä, että mitä osaamista ja minkälaista työskentelyä siellä perheessä tarvitaan. Että sekin on semmoinen tärkeä asia.
Ja sitten perhetyön osalta niin varmasti se, että kun sai toisilta viranomaisilta tietoa, niin sitä pystyi sitten hyödyntämään perhetyön työskentelyssä paremmin jatkoa ajatellen. Kyllä joo, että ihan tämmöisiä niiden asioiden työstämistä siellä kotona pystyy työstämään paremmin ja keinoja niille vanhemmille. Ja se kyllä helpotti ja jäntevöitti sitä omaa työtäkin myös. Ja sitten, että jos siellä oli jotain epäselvyyksiä tai semmoisia, että ei oikein nyt tiedä, että mitä ne viranomaiset tarkoitti ja missä mennään, niin sitten pystyttiin selvittämään niitä toisen viranomaisen kanssa ja muun muassa yhdestä. Sitten pystyttiin sopimaan jatkopalaveri siitä asiasta. Ja sitten ihan kokemuksena tämä, että kun kaikki istutaan samaan pöydän ääressä, niin jokainen saa sen saman tiedon samanlaisena. Ja se sitten puolestaan tukee sitä, että jokaiselle syntyy se yhteinen ymmärrys ja käsitys siitä asiakkaan ja sen perheen tilanteesta. Ja sitten myös tämä työskentelyn läpinäkyvyys, eli sitten sekin tulee tässä niin kuin jotenkin niin kuin selkeämmin esille. Ja sitten ollaan tietoisia siitä, että mitä kukakin tekee ja mikä on kunkin rooli siinä perheen verkostossa ja sitten pystyy myös sitä omaa roolia ehkä vähän selkiinnyttämään sitten siinä samalla, että mikä on juurikin se oma rooli siinä perheen verkostossa ja saa myös sieltä muulta verkostolta tukea sille omalle työlle. Ja sitten meillä oli myös se kokemus, että lapsi oli keskustelun keskiössä, eli kyllä me käytiin keskustelua siitä lapsen tarpeesta käsin koko ajan. No sitten mitä me pohdittiin, että mitä näitä kehittämistarpeita, niin tämä hyvinvoinnin tähti voisi olla niin kuin sen muunkin verkoston tukena siinä palaveriin valmistauduttaessa. Että hyö olisi pohtinut, että se olisi pohjana ja sen keskustelun ohjaamisessa palaverissa. Ja pohdittiin myös sitä, että se olisi ihan hyvä käydä myös vanhempien kanssa läpi. Niin tämä on tosissaan ihan niin kuin se me haluttiin vaan siitä monitoimijaisen työskentelyn tästä Fattoren hyvinvoinnin kokonaisuutta tehdä tämmöinen hyvinvoinnin tähti, se sopii jotenkin savolaiseen suuhun paremmin. Ja siinä on nimenomaan nämä kaksi kolmioa. Ja se sininen kolmio, mikä tässä näkyy, on juuri se lapsen kokemus, lapsen käsitys. Niin se oli niinku, mistä varmaan niin kuin koitte, että missä lapsi oli keskiössä, niin jos tähän niin kuin viittaa, niin jotenkin aina tulisi työntekijälle se huomio, että onko lasta kuultu, onko tietoa, mitä lapsi ajattelee, mikä on lapsen käsitys siitä tilanteesta. Mutta kertokaa vaan lisää vähän, just olit aloittamassa siitä. Niin, eli myös verkostossa, koska siellä vaikka päivähoidossa, niin siellähän on se, he näkee myös, että mikä se lapsen kokemus sieltä on tullut, että ne kaikki kokemukset tulisi esiin eri toimijoilta, niin se oli se meidän ajatus. Ja sitten vielä yhteistyösuunnitelmassa ehkä semmoista vielä, että lisää sitä konkreettisuutta, että vaikka jos on haasteena, että harjoitellaan vaikka pukeutumista, niin päiväkodissa, että miten vaikka päiväkoti voisi sitten tukea sitä, että sovitaan joku keino, että miten voi tukea, että se vanhemman pukeminen siinä lähtötilanteessa vaikka helpottuu, ettei se olekaan aina puettuna siellä, että miten työntekijä voi olla siinä apuna, että vielä ihan tämmöisiä pieniä konkreettisia asioita niihin. Ja tosiaan meillä on jatkossa tavoitteena sitten mallintaa jatkokäyttöä tälle hyvinvoinnin tähdelle ja sitten sille yhteistyösuunnitelmapohjalle ja sitten ihan sille yhteistyölle perheen ja verkoston kanssa. Eli tätä työtä jatketaan tässä nyt sitten pikkuhiljaa eteenpäin. Joo, kiitos. Me jätettiin ihan tarkoituksella tilaa vähän kysymyksille. Joo, mua siis kiinnostaisi kysyä nyt vähän sitä, että jotenkin kun me ollaan tässä Lapessa, tehtiin tosiaan tämä monitoimijaisen perhetyön mallinnus ja sitten tehtiin tämä systeemisen sosiaalityön tai tämmöisen tiimityön mallinnus ja sitten näissä on paljon semmoisia niin kuin yhtymäkohtia ja oletteko yhtään pohtineet jotenkin näiden keskinäistä suhdetta tai että jos vaikka nyt kun olette kuulleet näistä systeemisistä, systeemisen ideoista tästä tämmöisestä niin kuin tilanteen tutkimisesta, hypoteeseja rakentamalla ja muuta, niin onko teillä ajatuksia siitä, että miten jatkotyössä, että voiko näitä jotenkin yhdistellä näitä elementtejä?
No nyt varmaan Siilijärven osalta voi sanoa, että teillähän on niin kuin sillä tavalla tuo systeeminen jatkohankkeena, kyllä olette kuntana niin kuin lähes mukaan, että varmasti niin kuin, ylipäätään kun mun mielestä tässä ajatuksena oli ihan sitäkin, että perhetyön ja lastensuojelun avohuollon työn jotenkin näkeminen, etenkin isossa organisaatioissa, missä voi olla perhetyö erillisenä palveluna vähän irrallaan siitä sosiaalityöstä, kun taas pienemmissä kunnissa saatetaan toimia jo ihan automatiikin niin kuin työparina, niin ehkä tässä lähdettiin just ylipäätään sillä, että perhetyö ja sosiaalityö lähentyy toisiaan, mutta mä ajattelin, että tässä on tosi hyvä jatkumo sitten siihen systeemiseen toimintaan, että kunhan meillä nyt selviää, meillä on Pohjois-Suomessa vasta yksi pilotti ollut Kuopiossa ja toiminta kyllä laajenee, niin pidetään niin kuin merkillä juuri tämä, että näissä on näitä paljon näitä yhtymäkohtia ja jotenkin haluaisin ehkä kuulla, tai kannattaakin vaihtaa ajatuksia sit muiden maakuntien ja kuntien kanssa, jossa tätä työtä ei ole itse asiassa tehtykin. Kiitoksia. Tätä oli tosi mukava kuunnella tätä teidän pohdintaa ja mä tykkäsin erityisesti sitä viimeisestä pienestä maininnasta, minkä te sanoitte, että siinä oli varhaiskasvatuksen työntekijä mukana, eikö niin, pohtimassa, ja että te niin kuin kiinnititte huomiota siihen, että miten siellä voidaan tukea sitä lapsen niin kuin erityistä tarvetta, niin just tämä, niin kuin, kun mä oon ollut itse sitä mallinnusta tekemässä, niin on minun mielestä kiinnostavaa, että se oikeasti voi niin kuin aika pienistä asioista rakentua sille lapselle ja perheelle niin kuin yhteiseksi kuntouttavaksi työksi se kokonaisuus. Että juuri näin, että me ollaan muun muassa niin kuin Helsingissä pohdittu sitä, että jos koulussa on niin kuin erityistä tukea niin kuin niin sanotulle nepsy-oppilaille, niin miten meiltä sitten, jos meillä on sosiaalihuollon puolelta perhetyötä vaikka tai on lastensuojelussa asiakkaana, niin voitaisiin liittyä niin kuin just tämmöisen yhteisen pohdinnan, ja se voisi olla tällä systeemisellä ajattelulla se pohdinta, niin kuin voisi rakentua siihen, että jos siellä koulussa opettaja, se erityisopettaja käyttää jotakin konsteja sen lapsen niin kuin tukemiseksi, niin pohditaan sitä, että miten sen voisi olla samanlaista siellä IP-kerhossa, ja miten meidän perhetyöntekijä ehkä olemalla siellä koulussa ja jakamassa sitä todellisuutta, ja sitten vielä vanhempi niin kuin voisi liittyä siihen, että sitten meidän niin kuin työskentely tukisi sitä lasta ja vanhempaa sillä kodin arjessa treenaamaan niitä samoja, jolloin siitä sitten rakentuu sille lapselle niin kuin yhtenäinen, turvallinen, semmoinen jatkumollinen niin kuin kokonaisuus samoista ja aika pienistä asioista. Että ei tarvitse aina niin isosti tehdä, jos menee siihen niin kuin tavallaan arjen perspektiiviin ja sitten jaettaisiin se samaa, niin sen sijaan, että lähetetään vaikka johonkin ympärivuorokautiseen yksikköön erikseen. Ja sitä ei edes tue tutkimustietokaan, että tämmöinen erityislapsi saattaa vaan niin kuin hänen tilanteensa saattaa vaan vaikeutua siitä, että mennään eri ympäristöön. Ne ei niin kuin kytkeydy ne asiat, kun ne ei ole siinä kodin arjessa. Että tämä on tosi kiinnostavaa ja tätä on niin kuin kiinnostavaa kuulla sitten, että miten te jatkatte tätä, jatkakaa ihmeessä. Oliko se Marjo kysymys, miten me jatketaan? Niin, varmasti se, että nythän tässä on juuri tämä, että on lähdetty pikkuisesti pilotoit tietyissä kunnissa. Perhetyöntekijät jäi vielä sanomatta, että niin kuin tämä perhetyön kehittäjäverkostohan nyt jatkuu. Ja tapaaminen sovitti jo ensi keväälle, että totta kai niin kuin just tässä taas, että maakunnissa täytyy olla nyt näitä sovittuja juttuja nyt etukäteen. Ja ne tietyt ihmiset, jotka on ollut vaikka kokeiluissa mukana, niin levittää sitä sanaa taas sitten eteenpäin. Ja just teillä on tosi mahtavaa, kun teidän lastensuojelupäällikkö on ollut tässä mukana. Se esimiehen tuki on tosi olennaista, tärkeää, jotta sitten niin kun, vaikka tulisi työntekijä tilanteessa jotain, niin esimies niin kun varmistaa sen, että tätä työtä jatketaan ja muistaa aina kysyä ja sitten voidaan miettiä niitä arviointeja. Että te olette aika kokonaisvaltaisesti omassa kunnassa lähtenyt miettimään niin kun pitkältikin niin lastensuojelussa kuin perhetyössä tätä kokonaisprosessia. Mutta joo, kiitokset. Kiitos todella paljon. Ja ehkä voisi vielä sellaisen sanoa, että me varmaan joudutaan
ensi vuonna niin kuin jatkamaan sen niin kuin jäsentämistä, että miten tämä sosiaalityön muutos semmoisen systeemisen työn suuntaan muuttaa sosiaalityön suhdetta perhetyöhön ja tavallaan missä kaikkialla sit jatkossa on sen perhetyön paikkasuhteessa sosiaalityöhön, että onko perhetyöntekijöitä siellä systeemisen ydintiimeissä ja jos niitä ei ole siellä, niin miten ne sitten liittyy siihen systeemiseen työskentelyyn ja miten omat perhetyön palvelut, jos ne on eriytettyjä ja miten ostopalvelut. Ja tässä on niin kuin paljon pohdittavaa vielä, mutta ensi vuonna sitten sitä jatkellaan.